No, meglio tu come Helenius, capito questo? Sì, ma adesso vieni a vedere qui. La myy sitä pesölle heti. Ennio, ei ole rumore. Sieltä alkaa tulee painetta, varokaa. No niin, te olette täällä melkein napapiirillä testaamassa autoa. Mikä tällaisen testin tarkoitus on? No me ollaan oltu tällä auton lumella. Mä en ole ollut vielä koskaan, paitsi herraiset, mitä ajattelin ilman nastoa, mutta tää on tarkoitus, mä ajattelin vähän Monte Carloa ja erittäin paljon tonne noin Ruotsin ralliin. Ajatteko pelkästään renkaita vai jotain muutakin täällä? No me ajetaan renkaita, moottoria, alusta, kaikki mitä, koska tää auto on nyt ensimmäistä kertaa lumelle. Tässä joutuu kaikki, että me otetaan aika nolla sitä hommaa. Tämä uusi autohan on nyt näytti leijonankyntensä jo erääseen rallissa. Mikä tästä autosta tekee voittaja-auton, paitsi hyvät suomalaiset kuljettajat? No ne on parhaat joona kuljettajat, mutta
Mä sanoisin näin, että tässä on paljon, mitä mä olen tässä kahden vuoden aika tehty tätä autoa. Tässä on kompressori ja turbo, jonka mä kyllä seuraava luokitusauto, kun tulee kakkonen, niin mun mielestä tähän autoon täytyy laittaa biturbo, siis kaksoisturbo, että toi kompressori pois, ahdin pois ja tulee turbo sen tilalle. Mä luulen, että meillä on auto aika tasapainollinen ajaa tällä hetkellä, sen vaan, että meillä on vielä ajettavuutta, jos saatu kuntoon. Meillä ei ole oikein tavaroita ollut, ihan tuo peri- ja vaihdelaatikoita vielä eri välityksille ja eri lukoille, että kuinka paljon pannaan lukkoa eteen ja kuinka paljon taakse, mutta me tullaan koko ajan parannutaan, että me ollaan nyt 2% valmis hiekalla ja lumella me ollaan 60 tänään joulukuun 12. päivä. Miten tämän testin järjestelyt ja organisoinnit, tämähän on aika iso koneisto, kun Italiasta asti lähdetään liikkeelle, niin miten ne on pelannut täällä päässä sitten? No täällä on todella upeasti. Me ollaan toinen kerta, kun Poranen hoitaa meille täällä homman, niin ei tässä parempaa meillä järjestelyä ole missään. Et eilen, kun meidän pomo lähti pois, niin sanoi, että aina palataan Rovaniemelle Porasen hoiviin, koska Heikki on todella fantastinen organisoija tähän homman. No mikä vielä sitten tässä paikassa on idea, että pitää juuri Rovaniemelle tulla? Kyllähän Italiastakin lunta löytyy. No löytyy lunta, mutta tää on hyvin lähelle samanlaiset olosuhteet kuin Ruotsissa. Sitten me voidaan ajaa myös pakkastestiä moottorille. Täällä on aina pakkas tähän aikaan. Meidän porukka ja mä itse pidän Lapista, minkä takia minulla olisi Lappi. Mun mielestä on ihan kiva käydä. Mulla on itse vaan sääli, että me joudun huomenna lähteä pois. Mä en ehtinyt olla täällä kuin 2 päivää, mutta kuitenkin, että tämähän on yksi parasta Suomea. Mikä sulla on seuraava kisa edessä? Mä ajan nyt lauantaina Pettekan muistokilpailun Poloniassa ja lauantaina on finaali siitä, että mä olin nyt maanantai harjoituksessa, että se on seuraava ja sitten suoraan Monte Carlo ja joulu. Kotona vaan ollaan viikko ja sitten sen jälkeen onkin sitten, mennään siitä eteenpäin sitten 11 kilpailua, että siinä sitä työtä riittääkin. Oletko koskaan laskenut, paljonko matkapäiviä tulee vuodessa vai onko ne koko ajan matkapäiviä? No en mä tiedä ensi vuonna varmasti, että perheen parissa niin paljon päälle, sanotaan yli 300 päivää tulee, koska ajetaan 11 kilpailu joka kuun kilpailu plus testi päälle, että ensimmäinen 5 kuukautta on, että perhe näkee 3-5 päivää kuussa meikäläistä maksimi. Sinähän muutit Englantiin asumaan. Johtuuko se siitä, että se esimerkiksi helpottaa kulkuyhteyksiä ja muuta? Ehdottomasti. Mä oon nyt, kun ollaan testattu autoa, niin mä oon päässyt viikonloput kotiin ja Suomeen. Mä en olisi koskaan voinut lentää. Tää on ensinnäkin liian kallis lentolippu ja se vie jo koko päivän, kun sä melkein lennät. Niin Torino, Lontoon väli on 1,5 tuntia ja mä pääsen aamuin illoin sinne ja kaikki puolet. Tämmöistä hommaa kun tekee, niin mun mielestä on pieni välttämättömyys. Alkaa vanhenee ja ei jaksa lentää. Selvä, kiitos. Kiitos. Miltä kyyti tuntuu sisällä? Onko rauhallisemman tuntuista? Ei, kyllä se on aika paljon muuttunut. Nyt on lähdöt ja jarrutukset on kaikki on niin kuin maksimissa. Ei enää niin kuin roikuta, kun ennen vanhaa ralliautolla ajettiin. Et nyt se on vaan mennään suoraan ja jarrutellaan. Mm-hmm.